Suomalaisten elokuvien festivaali on tullut jo perinteiseksi tapahtumaksi Petroskoissa. Viime vuonna se järjestettiin jo 16 kertaa 2 vuoden tauon jälkeen. Festivaali pidetään tavallisesti Suomen itsenäisyyspäivän kynnyksellä tai sen jälkeen. Elokuvat esitettiin 5 päivän aikana 7.–11. joulukuuta. Vuosien kuluessa osoittautui, että erityisesti lasten leffat ovat niin nuorten kuin heidän vanhempiensa suosiossa. Silloin sali on melkein täynnä yleisöä. Festivaalin yhteydessä nuorten katsojien keskuudessa pidettiin kilpailu. Parhaiden elokuva-arvostelujen tekijät palkittiin eilen Premier Kulttuurikeskuksessa. Joulukuussa järjestetyn elokuvafestivaalin yhteydessä esitimme ensimmäisenä elokuvana lasten elokuvan Ella ja kaverit. Ja tässä yhteydessä myöskin lanseerasimme tämmöisen ajatuksen, että lapset voivat esittää palautetta tästä elokuvasta. Elokuva ja elokuvaviikko itsessään saivat hyvän vastaanoton. Meidän kaikki näytökset olivat täynnä ja tässä suhteessa tietenkin täytyy järjestäjänä olla tyytyväinen, että näinkin paljon kiinnostusta löytyy. Ne, jotka ovat olleet aktiivisia niin saavat tänään myöskin siitä palkinnon, eli huomioimme palautteen antajat ja pyrimme myös heitä kannustamaan ensinnäkin myöskin suomen kielen opintojen suhteen ja toisaalta myöskin lisäämään myöskin heidän kiinnostustaan suomen kieleen muun muassa musiikin kautta. Palkittujen joukossa oli 6 Petroskoin 17. koulun 5. G-luokan oppilasta, jotka opiskelevat naapurimaamme kieltä suomen kielen opettajan Irina Syrjäläisen johdolla. Tuomas Kinnusen mukaan konsulaatti aikoo tulevaisuudessakin järjestää tämän tapaisia lapsille ja nuorille tarkoitettuja kilpailuja suomalaisen elokuvaviikon yhteydessä. Meillä on tarkoitus jatkaa myöskin elokuvaviikon järjestämisessä vastaisuudessakin, eli tänä vuonna elokuvaviikko tullaan myös järjestämään. Ja kyllä mä koen myös näin, että on myös hyvä, että ihmisillä on mahdollisuus palautteen antoon ja saadaan tilaisuuksista myöskin vuorovaikutteisempia tätä kautta. Eli varmasti tässä suhteessa myöskin niin keräämme myöskin lapsilta kommentteja ja palautetta myös tämän vuoden aikana. Reino Ruge, Vladimir Slavov, Kirill Minshikov, Viestit Karjala, Petroskoista.